Terve! Tällä kertaa minä ajattelin asentaa tänään tuonne autoon ja tosiaan tämä on tuosta vänkärin puolelta takkaa vielä asentamatta. Vaikka minä nyt olen ajanut sillä jonkun aikaa, niin eipä se siitä nyt niin hirveästi ole haitannut, vaikka sitä ei olekaan ollut siellä. Ja varmaan otetaan tuo jarrukilpi pois, se on ihan haprakka ja katsotaan nyt tehdäänkö jotakin muutakin, mutta semmoiset suunnitelmat oli nyt. Eipä siinä. Laitanpa hommiin. Jees, vähän on mukavampi varmaan tehdä hommiakin, kun talli on pikkusen siistimpi nyt. Otetaan vaan tunkki tuosta. Ja sieltä vähän tunkkia ja aletaan tunkkailemaan tuo auto ylös. Jaha, 17 milliä hylsä tartti, tai sitten tarttaan tuo avain. Tilasin uuden koneen. Vielä pitää mennä tällä vanhalla. Tilasin sen pulttikoneen, jos sillä nyt saisi vähän paremmin noita pultteja auki. Tämä on aika ääpätön vekotin näihin hommiin. Ja pitääkö saatettaa vielä tuo tapa rengas pois. Ja otanpa sitten. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history. No niin, eikä otetaan tämä jarrukilpi pois. Ja se vaatii se, että meidän pitää käyttää tuota jarrulevy pois ja jarrusatulasta. Varmaan pitää käyttää tuota jarrusatulakin pois, että me saadaan tuo jarrulevy pois. Mie en nyt muista. Tuolla tuo ruuvi on varmaan, tai pultti on varmaan tosi lujassa. Me päättyy sitten tuolta toista puolta, me jouduin porraamaan sen pois, eli niin ruosteessa. Vaikka nämä ei nyt kauhean vanhat ole nämä levyt, mietin, että miksi se on juminut niin paljon kiinni tuonne. Eli katsotaan tämä nyt ensiksi pois. Näitä ei saa enää uusia mistään. Tai meidän on ehkä löytänyt mistään. Ne on ihan suorat. Jos nyt se katsastuksessa niihin tarttuu, että ne pitäisi olla, niin katsotaan sitten, laitetaan joku suora pellit vaan siihen. Tehdään sitten itse. Ja tosiaan, tolppahan lähtee tuolta, kun ottaa tuon pois ja ylhäältä yhden mutterin vaan pois. Niin. Tai oikeastaan kaksi mutteria siellä on. Täällä. Elikkä täältä vaan tuo pois ja sitten sen alla on toinen ja se kans pois. Sen jälkeen se on sitten tipahtaa tuolta pois. Mutta tosiaan laitan pattaan tuo jarrulevy pois ja satula pois ja sitten päässään tuonne käsiksi. No niin, ja tietenkinhän se piti tuo... Nää vittuu täältä näin mitta. Pultin kanta tuosta, niin senhän piti tietenkin sorrata läpi. Sehän onkin aivan paskana, elikkä... Taas tulee mielenkiintoinen juttu, tuo pitää saada pois. No, te kokeillaan lukkopihillä, lähteekö se lukkopihillä pois? Joo, tosiaan nuo... Tarkennas nyt se. Nuo pultit on niin lujaa tuolla, että... Mulla ei oikein kunnollista aukasia niihin, tai kunnollista työkalua niihin. On 8 mm, mulla on huono 8 mm tuommoinen lenkki tuossa, mutta me epäilet, että se ei sillä aukea. Mutta katsotaanpa, me kokeilen tuosta toista satsista vielä tuo, ja jos ei sillä aukea, niin lähdetään sitten hakkeen 8 mm piippu.
sitten vaan tämä pois ja sieltä vielä tuo toinen pois, niin se pitäisi pudota tuonne. Sen pitäisi pudota tuonne sitten. Noin. Toi oli tosta. Toi oli tosta ja tosiaan nämä minun täytyy laittaa talteen. Nämä on aika uuden näköiset nämä kumit täällä. Tai ihan hyvän näköiset kumit täällä. Että tuota, mulla on tuossa uudet, niin minä laitan ne. Mutta niissä oli tosiaan... Tässä uudessa tulee mukana kans tämmöiset nämä rinkulat. Mutta tässä on muuten hyvä satsi. Mutta kun nämä on, tämä reikä on liian pieni, mikä tässä on, niin se ei meekään sitten tuolle noin. Elikkä semmonen pikku juttu siinä vain on. Eli mä pitää käyttää nuo vanhat. Eihän mä nyt miksikään ole mennyt. Nuo pitää käyttää ja. On pikkusen eri malliset verrattuna tähän. Katsotaanpa. Olisiko se antanut periksi? Tuo vai vähän. Ei se nyt niin paljon ole erilainen. Tuo on varmaan ehkä antanut periksi tämä kumi tuossa, mikä on. En tiedä. Mutta joo. Annaan nuo uudet nyt sinne. Ne pitäisi olla tähän sopivat, mutta sitähän me emme tiedä sitten ennen kuin. Tuokin vielä laskea sitten tuolta alas. Pitää ottaa samat mitat. Pitää ottaa tuostakin rengas pois, panna tuokin pukkien päälle. Niin toinen puoli. Pitää ottaa tunkki pois tuosta ja vaikka tunkkaan tuon toinenkin pukin päälle. Sitten säetään tämä valmiiksi. Ennen kuin laitetaan tuonne paikalle, niin tarvitsisi siellä sitä alkaa säätää. Minä laskeskelin, että tähän pitäisi jäädä tämä ja tähän väliin 8 senttiä, niin silloin se olisi suht koht varmaan sopivalla korkuilla. Koska tuolla oli nyt 12 senttiä, ja minä laskin sen 8 senttiä, niin se sai laskea sen 4 senttiä. Sitä mietin, että laskeeko se sen 4 senttiä, vai laskeeko se enämpi, mutta kokeillaan sillä ja lähdetään siitä liikenteeseen, että pannaan tähän nyt se 8 senttiä ja katsotaan sitten meneekö se liian matalalle. Jos menee liian matalalle, niin nostetaan sitten. Teipä siinä vielä säätää tämän nyt. No niin, ja sitten aletaan heittämään tuon loppa paikalle ja se olisikin niinku sitten siinä. Joo, tästä tuli, mä menin vähän matalemmaksi, mitä se oli. En tiedä vielä, onko se, pitäisikö sitä vielä puottaa, mutta nyt käy ajella vähän aikaa, että sen näkee, että minkä mihinkä se niin loppujen lopuksi sitten putoaa. Mutta ei tykkää, että se on noilla vanteilla nyt ihan sopivassa korkeudessa. Ei sen talavilla tarvitse niin matalalla ollakaan. Ja sitä, sitten kun on nuo renkaat on niin korkeaprofiiliset, niin se ei oikein näytä hyvältä nyt muutenkaan. Mutta eipä siinä. Jep, sepä oli semmonen homma se. Mie heitin tuossa vielä soittimeen paikalleen, että saa kuulla radiota tuolla autossa. Ja no meillä ei ole enää jäljellä mitään muuta kuin nyt napojen laitto, että tuon auton voi vielä huoletta sitten katsastukseen. Tai että se on katsastuskelepoinen auto. Ja sitten sen jälkeen päästäisiin varmaan tuon toisen projektin pariin, eli kone tuolla alkaa heittää tuohon kuplaan paikalleen.
Mutta tämäpä oli tämmönen tällä kertaa. Eipä siinä muuta kuin morjens.